Veeti Ruotsalainen, te olette maanantaina kokoontuneet tänne Vierumäelle. Miten leiri on lähtenyt käyntiin? Ihan hyvin lähtenyt käyntiin. Nyt on ollut jo kahdet jäät ja hyvää tekemistä ollut joukkoilta. Onko ollut jotain tiettyjä osa-alueita, mihin olet erityisesti kesällä halunnut panostaa ja miten kesän treenit on ylipäätään mennyt? No, koettanut kesän aikana saada lisää lihasmassaa ja muutenkin massaa, vähän kuin pienempi kaveri. Ja hyvin on mennyt nämä kesän treenit, että pysynyt ehjänä. Ja teidän ikäluokalla on nyt tällä kaudella MM-kisat, niin miten sä kuvailisit teidän ikäluokkaa, että mitkä on sun mielestä teidän vahvuudet? Kyllä meidän vahvuudet on, että sitten kun me oikeasti halutaan pelata, niin pystytään kyllä pelata todella hyvällä tasolla. Ja miten sä kuvailisit itseäsi pelaajana? Semmoinen kiekollinen pakki, että pystyy joka paikassa pelaamaan. Ja mitkä on sun tavoitteet tälle kaudelle? No, pysyä tässä maajoukkueen toiminnan mukana ja sitten kans tuolla sarjan puolella niin pelata hyvin.